Mä jatkan siis sitä teemaa, mitä Tommi nyt aloitti siitä, että meidän juurtemme pitää olla Kristuksessa. Ja nyt sitten Kristuksen veren kautta me vapaudutaan kuoleman pelosta. Ja nyt meidän kulttuuri sitten kuitenkin luopuessaan Kristuksesta, niin meillä on hirveästi ihmisiä, jotka on kuoleman pelon orjuuttamia. Ja nyt korona-aikana tässä koronapropagandassa käytetään paljon tätä ihmisten torjuttua kuoleman pelkoa. Ja sen avulla sitten ihmisiä ohjaillaan. Ja nyt se, mihin sana meitä kehottaa tässä, on se, että me ollaan vapaita tästä kuoleman pelon orjuutuksesta, koska Kristus on vuodattanut verensä meidän tähtemme. Meillä on täydellinen anteeksiantamus. Ja luen nyt tästä taustaa vähän enemmän tästä hebrealaiskirjeestä, toisesta luvusta. Sen tähden meidän on tarkoin ja tunnollisesti pidettävä mielessämme se, minkä olemme kuulleet, ettemme ajautuisi virran vieminä harhaan. Että se ongelma, mikä meidänkin ajassa on siis se, kun vallitseva tiedotus, niin sitä ohjaa maallistunut ajattelu, maallistuneet lähtökohdat, niin sieltä puuttuu tämä Kristuksen totuuden näkökulma. Ja jotta me ei ajauduttaisi tämän yleisen mielipiteen virran mukana harhaan, niin meidän on pidettävä kiinni Jumalan sanasta. Johan sekin sanoma, jonka enkelit toivat, osoittautui paikkansa pitäväksi. Ja jokainen rikkomus ja tottelemattomuus sai ansaitsemansa palkan. Kuinka sitten me voisimme välttää rangaistuksen, jos emme pidä arvossa sitä suurta pelastusta, jota itse Herra ensimmäisenä julisti? Tietenkin tässä tarkoitetaan sitä iankaikkista rangaistusta, mutta kun Kristus tuo myös maallisen viisauden, niin silloin, jos me ei olla Jumalan sanaan juurtuneina ja Kristukseen juurtuneina, niin me ei vältetä sitä harhaa ja sitä rangaistusta, mikä liittyy siihen harhaan, mihin ihmisiä nykyään ohjataan. Ne harhakäsitykset, se väärä käsitys ihmisestä, se väärä käsitys elämän tarkoituksesta. Ja hebrealaiskirja jatkaa, että hän, joka on kaiken luoja ja perusta, tahtoi tuoda paljon lapsia kirkkauteen, ja siksi hänen tuli tehdä heidän pelastajansa ja perille viejänsä kärsimysten kautta täydelliseksi. Eli Kristus on täydellinen pelastaja, koska hän on kärsimyksillä sovittanut kaikki meidän syntimme. Pyhittäjällä ja pyhitettävillä on kaikilla sama isä. Siksi ei pyhittäjä häpeäkään kutsua näitä veljikseen. Nämä lapset ovat ihmisiä, lihaa ja verta, ja siksi hänkin tuli ihmiseksi, heidän kaltaisekseen. Ja se, mikä me kannattaa ymmärtää, on siis se, että nykyaikanahan pyritään muuttamaan nimenomaan tämä käsitys siitä, mitä tarkoittaa olla ihminen. Eli tämä, että on tämmöinen uusi, niin kuin voisi sanoa, transhumanistinen ihanne, jota nykyään ajetaan, jossa pyritään yhdistämään ihminen koneen maailmaa. Ja se on vastakkainen tälle, tässä korostetaan, että me ollaan ihmisiä, lihaa ja verta. Ja se on vastakkainen tälle Jumalan luomisjärjestykselle. Siten hän kykeni kuolemallaan riistämään vallan kuoleman valtialta, saatanalta, ja päästämään vapaiksi kaikki, jotka kuoleman pelosta olivat koko ikänsä olleet orjina. Et jos me joka ilta, ikään kuin se meidän iltahartaus on sitä, että me katsellaan televisiosta koronauutisia ja meille syötetään tätä kuoleman pelkoa, niin silloin se ei ole se oikea niin kuin elämän asenne, vaan siis Kristus kutsuu meitä tähän vapauteen, että eletään rohkeasti tämä elämä. Ja jos, silloin kun kuolema meille tulee, niin se tulee, mutta me mennään sitten Kristuksen veren pohjalta kirkkauteen. Ja tässä luottamuksessa eletään rohkeasti. Ja nyt sitten täytyy muistaa siis, että tämä Jumalan
tuomion pelko, niin se on jokaisella ihmisellä. Tällainen maailmankuulu uskontotieteilijä, ateistinen uskontotieteilijä Jesse Bearing, niin hän on tutkimustensa pohjalta päätynyt tällaiseen näkemykseen, että on syytä uskoa, että jopa sitoutuneelle ateistille Jumalan ääni on edelleen kiusallisesti läsnä, vaikka se ehkä onkin vaimennettu pelkäksi kuiskaukseksi. Eli ateistikaan ei pääse pakoon tätä Jumalan ääntä, oman tunnon ääntä. Ja niin kuin Bearing korostaa, että hänellä on sellainen alitajunnen pelko lopullisesta tuomiosta, vaikka hän on täysin ateisti, siis että hän ei usko Jumalan olemassaoloa, mutta hän sanoo, että silti se pelko on hänessä. Se on jokaisessa ihmisessä. Ja tähän perustuu tämän niin kuin nykyisen propagandan voima. Et siksi ne voi ikään kuin saada ihmiset valtaansa, koska se torjuttu kuoleman pelko on samalla torjuttua pelkoa Jumalan viimeisestä tuomiosta. Niin silloin ihmiset tekee mitä tahansa vaan saadakseen sitä lykättyä, vaikka on valmiit luopumaan vapaudestaan ja kansalaisoikeuksista, niin kuin me nyt nähdään, että ihmiset on täysin valmiita siis tähän koronapassiin ja näihin totalitaarisiin niin kuin tapoihin valvoa ihmisiä, jotka antaa valtiovallalle sitten niin kuin lisää valtaa ja lisää kontrollia ihmisistä. Ja niin kuin Raamattu sanoi, että jokaisen ihmisen osana on kerran kuolla ja sitten joutuu tuomiolle. Ja tämä tieto on jokaisen ihmisen omassa tunnossa. Tietysti suurin osa ihmisistä pyrkii torjumaan sen yleensä, mutta sitten nyt tässä nykyisessä virallisessa propagandassa niin sitä herätellään siellä ihmisessä esiin ja sen avulla ihmisiä ohjaillaan. Mutta meille kristitylle on tämä lähtökohta, että samoin on Kristus kerran uhrattu, jotta hän ottaisi pois kaikkien synnit ja hän ilmestyy vielä kerran, mutta ei enää synnin tähden, vaan pelastaakseen ne, jotka häntä odottavat. Eli vaikka niin kuin aika pimenee, niin se mitä meidän tulisi katsoa on sitä Kristuksen toista tulemista, ei tätä kaikenlaista ahdistusta, pakkoa, kontrollia, mitä tänne yritetään luoda, vaan sitä, että täydellinen vapaus odottaa meitä, kun Kristus tulee takaisin. Ja nyt tämä Jesse Bearing on kirjoittanut tämmöisen kirjan kuin Jumalvaisto, eli siis tämä ateistinen uskontotieteilijä. Hän sanoi, että jokaisessa ihmisessä on tämmöinen jumalvaisto tai jumaltaju. Ja he on tutkinut sitä eri kulttuureissa ja he on havainnut, että lapsilla on syntymästään saakka taju, että maailmankaikkeus on Jumalan luoma. Sitten vähän kerrassaan se tässä koululaitoksessa ikään kuin se tietoiselta tasolla se pystytään poistamaan, että ihmiset, monet lukiolaiset sanoo olevansa ateisteja, mutta itse asiassa lähtökohtaisesti jokainen lapsi syntyy maailmaan ja kun se tulee tajuiseksi, niin se samalla tajuaa, että kaikki on Jumalan luomaa. Oli ne lapset sitten, jopa tämmöinen kuuromykkä lapsi kertoo, että ennen kuin hänellä oli yhtään edes sanoja, niin hän tajusi, että maailma on Jumalan luoma. Että se on se, minkä tähden kukaan ihminen ei voi sanoa, etteikö hän olisi tietoinen Jumalasta. Kaikilla on se tieto. Mutta tätä Jumalan tietoa juuri voidaan käyttää, koska se synnyttää sen iankaikkisen kadotuksen pelon sitten ihmisissä. Ja Bearing kertoo lapsuudestaan sellaisen kokemuksen, jossa hän koki yhtäkkiä tämmöisen, että hän alkoi pelätä. Hän teki jotain vääriä, hän alkoi pelätä, että miten Jumala häntä rankaisee. Ja hän sanoi sitten, että tällainen ylitsikäyvä pelko, niin kuin hän sanoisi kostonhaluista pettynyttä Jumalaa kohtaan. Siis ei ollut mitään sellaista, mitä vanhempani olisivat koskaan opettaneet minulle. Hänen vanhempansa siis oli täysin maallistuneita ihmisiä. Perheeni ei omistanut Raamattua ja epäilen, että en ollut koskaan aikaisemmin edes kuullut sanaa synti. Itse asiassa ravistin, Jumalan täytyy todella vihata minua, siis tämän ajatuksen pois tietoisuudestani, heti kun se rekisteröityy järjelliseen tietoisuuteeni, mutta on kuitenkin epäilemätöntä, että se oli mielessäni ja muutaman kummallisen hetken ajan se oli yhtä selvä kuin vihellys. Eli muutaman hetken hän tiesi, että Jumala vihaa syntiä. Ja hän joutui Jumalan eteen tuomiolle. Ja nyt koko hänen elämänsä työnsä on sitä, että hän yrittää todistaa, että Jumala ei ole olemassa. Siis koska sen avulla tietysti yrittää torjua tätä Jumalan tietoisuutta. Ja meidän aikahan on aika paljon rakennettu tai maallistunut aika siihen, mutta siis kukaan ei voi sitä lopullisesti torjua. Et kun tulee joku tietty hetki, niin se tulee sitten sitä voimakkaampana, mitä syvemmällä sä sen työnnät. Sitä voimakkaampana se tulee sitten, kun tulee joku semmoinen hetki, joka ikään kuin laukaisee sen esille.
Ja nyt sitten tämä torjuttu kuoleman pelko siis mahdollistaa sen, että ihmistä on helppo manipuloida. Että tämähän ei pitäisi olla totta kristittyjen kohdalla, sikäli kun me eletään, niin kun ollaan juurtuneita Kristukseen, hänen veriarmoonsa, eletään siitä tosiasiasta, että me ollaan täysin vanhuskaita, koska Kristus on sovittanut, hän on meidän edustajamme, niin meidän voidaan luottavaisesti odottaa, että mitä tahansa tapahtuu, niin meistä huolehditaan. Mutta siis, eli siis kun vaikka jokainen ihminen siis syvällä sisimmässä on tietoinen siitä, että kuoleman jälkeen tulee Jumalan tuomio, niin ihminen yleensä torjuu tämän tiedon piilotajuntaan ja torjuttuna tämä tieto alkaa hallita ihmisen elämää, mikä mahdollistaa sen, että ihmistä aletaan manipuloida kuoleman pelolla. Ja nythän me eletään semmoisessa mallistuneessa kulttuurissa, joka on yleensä pyrkinyt kokonaan vaikenemaan kuolemasta ja siirtämään keskustelun elämän rajallisuudesta pois julkisuudesta. Ja nyt tähän tyhjöön on tuotu systemaattinen, koko tiedotuksen läpäisevä pelottelu kuolemalla, jotta ihmiset saataisiin suostumaan toimiin, joilla kavennetaan ihmisoikeuksia ja vapauksia. Ja nyt tästä on esimerkkinä, siis suomeksi on kirjoitettu tämmöinen kirja kuin Koronan kääntöpuoli. Ja siinä kerrotaan se, että miten Saksan hallitus pyrki suunnitelmallisesti motivoimaan siis kansalaisia näiden koronasulkujen hyväksymiseen luomalla väestön pelkoa. Et keväällä 2020 Saksan sisäministeriö tilasi asiantuntijaryhmältä strategiapaperin koronapandemian hallitsemista varten ja se vuosi julkisuuteen huhtikuussa 2020. Ja siinä strategiapaperissa luodaan sellainen vaikutelma, että koronapandemian tuottama uhka on äärimmäisen suuri ja että uhkan torjumiseksi kansalaisten on suostuttava tiukkoihin rajoituksiin. No nyt kun se tuli, siis tämä strategiapaperi suosittelee, että sulkujen toteuttamiseksi yhteiskunta on luotava pelon ilmapiiri ja kansassa aikaan saatava shokkireaktio. Siis tämä on luettavissa ihan netissä, kuka tahansa voisi lukea. Että ihmisten huomio on siirrettävä pois tämän koronataudin pienestä tapauskuolleisuudesta ja siitä, että kuolleet on pääosin vanhempien ja pitkäaikaissairaiden joukosta. Useista uhkaavista kehityskuluista on korostettava pahinta mahdollista, koko yhteiskunta- ja talousjärjestelmän romahtamista, jonka yhteiskunnallisia ja poliittisia seurauksia olisi vaikea edes kuvitella. Ja tämän paperin mukaan koronapandemian uhka on kuvattava yhtä suureksi kuin vuoden 1919 Espanjan tauti ja vuoden 1929 suureen lamaan verrattava talousromahdus yhteensä. Ja tämä strategiapaperi antaa ehdotuksia viestinnästä, jonka avulla ihmiset saadaan pelon valtaa. Että ihmisille on kerrottava koronakuolemien kauheudesta. Eli siis asiantuntijat nyt suosittelevat, että tämmöisiä uutisia nyt lehti, että monet vakavasti sairaat viedään omaisiltaan sairaaloihin, mutta he jäävät vaille hoitoa ja kuolevat ilmaa haukkoen kotonaan. Tukehtuminen tai se, ettei saa riittävästi ilmaa, on kaikkien ihmisten alkukantaisin pelko. Samoin tilanne, jossa ei voi tehdä mitään kituvan läheisen auttamiseksi. Eli idea on se, että niin kuin pitäisi tämmöisiä kertomuksia kertoa ihmisille, että ajattele nyt, että jos et sä suostu näihin toimiin, niin sun läheinen ihminen ehkä tukehtuu kotona ja sä joudut katsomaan vierestä, kun se haukkoo ilmaa. Ja, tai sitten jopa niin kuin lapsille, kun lapsillehan se tauti ei ole siis vaarallinen, niin lapsiakin pitää pelotella. Se ehdottaa nämä asiantuntijat, että lapsille pitäisi luoda tämmöisiä uhkakuvia, että jos lapsi saa vaikka tartunnan naapurista ja kun he sitten tartuttavat vanhempansa ja toinen näistä kituu kuoliaksi kotona ja kun lapsi kokee olevansa tähän syyllinen, koska ei ole esimerkiksi pessyt käsiään leikin jälkeen, se on pelottavinta, mitä lapsi voi kokea. Ja ne ei yhtään pohdi sitä, että mitä tämä pelottelu tekee lapsille. Eli siis, ja nyt sitten kun oppositio esitti huolensa strategiapaperista se vuodettua julkisuuteen, niin hallitus vastasi, että kyseessä oli vain yksi suositus monista, eikä silloin erityistä merkitystä hallituksen politiikan kannalta. Mutta helmikuussa 2021 vuoti kuitenkin julkisuuteen sähköpostikirjeenvaihto sisäministeriön ja strategiapaperia kirjoittaneiden tieteilijöiden välillä. Ja siitä kirjeenvaihdosta selviää, että sisäministeriö pyysi tieteilijöitä esittämään pandemiatilanteen niin uhkaavana, että ihmiset saadaan suostumaan sulkuihin. Eli siis tämä on niin kuin ihan tämmöinen
tilaustyö, jossa hallitus jopa sanoi, että ei pitäisi päästyä tällaisiin tuloksiin. Ja jopa sitten, kun nämä asiantuntijat päätteli, että koronataudin kuolleisuus on 0,56% sairastuneista, niin hallitus ajatteli, että tämä on niin alhainen luku, että ei tämä pelota ihmisiä, että voitteko sitä nostaa sen kaksinkertaiseksi. Ja sitten ne asiantuntijat manipuloi niitä numeroita niin, että se saikin, ne esittääkin, että se kuolleisuudeksi arvioidaan 1,2% sairastuneista. Eli tässä on nyt esimerkki siitä, miten me ei voida enää luottaa uutisiin esimerkiksi. Me ei voida luottaa virallisiin tiedotteisiin, koska niissä niin kuin pyritään tietoisesti manipuloimaan ihmisiä. Ja nimenomaan tämmöisellä alitajuisella tasolla herättämään ihmisissä pelkoa luomalla niin kuin tietoisesti kauhukuvia, jotka ei vastaa todellisuutta, jotta ihmiset saadaan alistumaan. Ja Britanniassa on ihan samanlainen esimerkki. Et sielläkin niin kuin Britannian hallitusta neuvoneet käyttäytymistieteilijät suositteli asiakirjassaan, että väestö pitäisi saada tuntemaan pelkoa. Ihmisille ei saa antaa tietoa, joka hälventää heidän pelkojaan. Eli ei saa sallia sellaista informaatiota, vaikka se olisi kuinka totta, joka niin kuin näyttää sen koronapandemian jotenkin realistisessa valossa. Ja koska pelkoa tarvitaan rajoitusten noudattamisen maksimoimiseksi. Ja tämä tämmöinen käyttäytymistieteellinen pandemia käsittelevä asiantuntijaryhmä totesi raportissaan näin, että huomattava osa ihmisistä ei edelleenkään tunne itseään riittävän uhatuksi. Saattaa olla, että heitä rauhoittaa alhainen kuolleisuus omassa väestöryhmässään, vaikka huolenaiheet saattavatkin olla nousussa. Eli ihmiset pitäisi saada kokemaan itsensä uhatuiksi, jotta heidät saadaan suostumaan näihin sulkuihin, joiden avulla rajoitetaan yhteiskunnan vapautta, kansalaisoikeuksia, lisätään valvontaa, lisätään valtiovaltaa. Ja vähän kerrassaan ikään kuin ihmiset saatetaan sellaisen kontrollin alle, jossa voidaan seurata kaikki heidän liikkeitään. Ja tämän vuoksi tämä ryhmä suosittelee, että henkilökohtaisen uhan koettua tasoa on lisättävä niiden keskuudessa, jotka ovat itse tyytyväisiä käyttämällä voimakkaita tunneviestejä. Eli taaskin huomaat, että tässä ei ole kysymys siitä, että ihmisille annettaisiin informaatiota, vaan on kysymys siitä, että vaikutetaan ihmisten tunteisiin ja nimenomaan voimakkaita tunneviestejä lähettämällä. Eli pohjimmiltaan siis hallitusta neuvottiin pelottelemaan brittiyhteisöä, jotta se kannustaisi noudattamaan sulkutoimenpiteitä. Ja nyt täytyy muistaa, että nämä sulkutoimenpiteet, kun niitä on tutkittu, niin ne ei ole hyödyttänyt siis oikeastaan ollenkaan taudin leviämisen estämisessä. Mutta se, mitä ne saa aikaan, on se, että pienyritykset menee konkurssiin, työläiset köyhtyy, joutuu vararikon partaalle, mutta superrikkaat rikastuu. Eli, ja se on itse asiassa heidät, siis tässä, niin kuin, tämä on se, mihin esimerkiksi maailman talousfoorumi nimenomaan pyrkiikin. Sellaiseen yhteiskuntaan, jossa kaikki omaisuus on keskittynyt. Niin kuin maailman talousfoorumihan edustaa 1000 maailman rikkainta yritystä. Ja siihen on linkittynyt poliitikkoja, niin kuin esimerkiksi Suomen pääministeri ja valtiovarainministeri on kuullut maailman talousfoorumin nuorten koulutusohjelmaa. Niin he pyrkii sellaiseen yhteiskuntaan, niin kuin heidän iskulause on tämmöinen, että sä et omista mitään, mutta sä oot onnellinen. Mutta joku omistaa kaiken, ja se on ne maailman superrikkaat. Ja nyt tämä koronapandemia, nämä sulut, vaikka ne on ollut sinänsä täysin järjettömiä, siis koronan hallitsemisen kannalta, koska ne on, ja yleensäkin terveydenhoidon kannalta, niin kuin kanadalainen professori Douglas Allen laski esimerkiksi Kanadassa, sulkutoimien avulla tosin säästettiin 44 000 elinvuotta, mutta niiden takia menetettiin 6 200 000 elinvuotta. Koska niin kuin pitkäaikaissairauksien hoito viivästyi, syöpäseulonnat, niitä ei tehty tarpeeksi usein, mielenterveyden häiriöt johtuen työttömyydestä ja tästä pelkopropagandasta ja itsemurhien lisääntyminen. Yhteensä kun kaikki tämä lasketaan, niin 141 kertaa enemmän menetettiin eli vuosia kuin mitä säästettiin. Mutta rikkaat rikastuu ja köyhät köyhtyy ja se palvelee niin kuin
ainakin tätä maailman talousfoorumin ohjelmaa. Ja nyt se psalmit, mitä psalmit meille tähän tuo sen näkökulman, että tässä sanotaan, että jumalattomista, että he ovat kuin akanat, joita tuuli ajaa. Et nyt me nähdään siis, että ihmiskunta on tässä kohdassa ajettu täysin niin kuin järjettömään politiikkaan. Ja ihmiset, osa ihmisistä henkeä ja vereen puolustaa sitä politiikkaa, koska ne saa sen niin kuin totuuden lähteen, ne saa niistä virallisista tiedotuksista ja uutisoinnista, ja mediat kaikkialla maailmassa julistaa samaa sanomaa. Mutta se Raamatun sanomahan on meille, että ainoastaan, niin kuin tässä sanotaan, että hyvä on sen osa, joka löytää ilonsa Herralaista. Että jos meidän juuret on Jumalan sanassa, me tutkitaan sitä päivin ja öin, siis mietiskellään sitä päivin ja öin, niin silloin me ollaan kuin puu, vetten äärelle istutettu, se antaa hedelmän ajallaan, eikä sen lehdet lakastu. Ja menestyy kaikissa toimissaan. Eli meillä ei ole siis tänä aikana, siis tämmöinen aikahan houkuttelee meitä siihen, että me eletään uutisista. Pelätään, että nyt kuinka monta on tartunnan saanutta ja kuinka moni on tehohoidossa. Sen sijaan, että me syvennyttäisiin Jumalan sanaa ja keskityttäisiin siihen. Me ei huomata sitä, että uutisten avulla ihmisiä manipuloidaan. Uutisissa esitetään asiat tietystä näkökulmasta semmoisella tavalla, että ne vaikuttaa ihmisten tunteisiin. Esimerkiksi Britanniassa on tämmöinen niin kuin käyttäytymistieteellinen yksikkö, joka palvelee hallitusta. Se tunnetaan niin kuin epävirallisesti nimellä tuuppausyksikkö. Ja tämmöisiä tuuppausyksikköjä toimii myös niin kuin Maailmanpankissa, YK:ssa, Euroopan komissiossa. Ja tuuppaus tarkoittaa sitä, että ihmisiä tuuppaillaan alitajuisten tunneviestien avulla käyttäytymään toivotulla tavalla. Eli ihmisiä kohdellaan niin kuin tämmöistä niin kuin karjaa tai sopulilaumaa. Et ne ei olekaan ajattelevia yksilöitä, vaan ne on tämmöisiä tunneolentoja, joita me herätellään niistä tunteita ja sitten niiden tunteiden avulla ohjataan niitä. Mikä on siis täysin vastakkainen tälle niin kuin demokraattiselle käsitykselle. Ja tämä Britannian hallitus käytti tämmöistä käyttäytymistieteitä koronapandemian aikana tavalla, joka ei ollut läpinäkyvää ja demokraattista. Että tämä Britannian tämä tuuppausyksikkö vaikutti ihmisiin alitajuisilla menetelmillä ja käytti tiedotusvälineiden uutistiedotusta tämän alitajuisen vaikutuksen palveluksessa. Ja nyt sitten käytännössä, kun nämä käyttäytymistieteilijät vaikutti siihen, että annetaan sellaisia uutisia, vaikka nyt kuvataan, että tehdään vaikka uutinen siitä, että joku henkilö, joka ei ollut rokotettu, niin se kuolee sairaalassa koronaan ja sitten kuolinvuoteella se toivoo, että se olisi ottanut rokotuksen. Niin tämmöinen tunneviesti ja samanlaisia niin kuin artikkeleita on niin kuin kaikkialla maailmassa ja niin kuin vaikutetaan ihmisiin tällä samalla tavalla. Ja, eli nämä uutiset ei enää palvelekaan niin kuin informaation antamista, vaan ne palvelee tätä hallituksen tunnetuuppauksia. Ja tämä tuuppausyksikön raportissa todetaan, että tiedotusvälineitä on käytetty ihmisten manipuloimiseen. Ja ne toteaa, että käyttäytymisen muuttaminen tämmöisillä tunneviesteillä on ollut niin menestyksekästä, että se rohkaisee käyttämään sitä edelleen. Ja tämä tuuppausyksikkö myöntää, että hallitus tietoisesti käyttää televisiota ihmisten alitajuiseen manipulointiin. Ja tämä nyt tuo mieleen niin kuin sen Raamatun kohdan, jossa puhutaan siitä, että pedon kuvalle annetaan henki, niin että se kuva voi puhua. Eli tämä kuvaa siitä, että yhtäkkiä hallitus on ottanut niin kuin mediat käyttöönsä. Ja miksi nimenomaan kuva? Miksi nimenomaan kuvan avulla? Koska me tiedetään, että joku tämmöinen television vaikutus, niin kun se ohittaa aika paljon sen ihmisen järjellisen harkinnan. Että se ulottaa ihmisen alitajuntaan, jolloin me televisiota katsellessa esimerkiksi meidän niin kuin aivotoiminta passivoituu aika lailla.
Niin, ja kun se kristillinen ihanne on se, että me pitäisi yöt ja päivät tutkia Jumalan sanaa, joka tarkoittaa sitä, että meidän aivotoiminta on aktiivista. Ja me niin kuin aktiivisesti kun tarkastellaan asioita tämän profetallisen sanan valossa ja sen valossa, ikään kuin nähdään se, että mitä täällä todella tapahtuu. Niin sen sijaan, kun me altistutaan, että se yhä enemmän meidän elämässä on sitä, että me maataan sohvalla ja otetaan vastaan niitä television viestejä, ja kun sinne on tietoisesti rakennettu näitä tunneviestejä, jotka tuuppailee meitä hallituksen toivomaan suuntaan, ja kun heillä on sellainen maailmankatsomus, jossa ne pyrkii muuttamaan ihmistä niin kuin osaksi konetta, niin kuin sillä tavalla, että meidän niin kuin tajunta, ihmistajunta ja internetin maailma on tarkoitus yhdistää. Siis tämä on se transhumanistinen niin kuin yksi idea. Niin silloin se on ikään kuin vastakohta tälle Jumalan kuvaksi luodulle ihmiselle. Siis, että tässä on, idea on se, että tässä ikään kuin me muutetaan sen pedon kuvaksi. Tai pedon niin kuin sellaiseksi olennoksi, jota se peto, valtiopeto voi manipuloida. Ja eksyttää ja johtaa täysin harhaa, jos me ei olla tässä niin kuin valvota. Niin kuin tämä tuuppausyksikkö, siis tämä hallituksen, Britannian hallituksen tuuppausyksikkö myöntää, että hallitus tietoisesti käyttää televisiota ihmisten alitajuiseen manipulointiin. Televisio-ohjelmiin on sisäänrakennettu sosiaalista ja poliittista vaikuttamista. Ja myöskin tämmöisiä kyselyjä käytetään psykologiseen tuuppaukseen, koska ihmisillä on taipumus mukautua enemmistön mielipiteeseen. Eli siis rakennetaan kysymykset semmoisella tavalla, että saadaan toivottuja tuloksia, koska nyt aika paljon se, että miten sä rakennat ne kysymykset, se ratkaisee siihen, miten ihmiset vastaa. Ja nyt kun nämä tiedot, tämmöinen Laura Dodsworth niin kun on tutkinut näitä hallituksen menetelmiä, se on haastatellut useita hallituksen virkamiehiä, joista osa on kertonut siis nimettömänä näitä tietoja, siis ihmisiä, jotka on ollut osa näissä esimerkiksi tuuppausyksikössä ja näissä hallituksen asiantuntijaryhmissä, niin on kertonut hänelle sisäpiiritietoa osittain suurimmaksi osaksi nimettömänä. Niin se, miten Britannian hallitus toteaa, on, että yleisö on osoittautunut uskomattoman lammasmaiseksi, niinpä lisää tuuppailua on tulossa. Eli siis, että se yleisön lammasmaisuus, niin se on sitä juuri, että kun ihmiset puuttuu sen Jumalan sanan perusta, niin silloin ihmiset ei itsenäisesti pysty arvioimaan näitä asioita. Ja tässä on se kohta siis, että se on saanut ilmestyskirjasta, että se on saanut vallan antaa pedonkuvalle hengen niin, että kuva jopa kykenee puhumaan. Ja se on myös saanut vallan tappaa kaikki, jotka eivät kumarra pedonkuvaa. Siis tämä on nyt se totalitarismin äärimuoto. Että kun se totalitarinen valtiovalta, siis niin kuin me nähdään, ollaan nähty siis jossakin maissa jo esimerkkejä siitä kommunistisessa yhteiskunnassa, natsiyhteiskunnassa, niin nyt sitten me taas nähdään uudestaan jotain samoja merkkejä, jotain samanlaista pyrkimystä niin kuin viedä yhteiskuntaa sellaiseen totalitaariseen suuntaan, jossa ihmisen yksityisiä ratkaisuja kontrolloidaan sen uhalla, että jos et sä tee niin kuin tavallaan nämä järjenvastaiset, nämä usein niin kuin täysin järjenvastaisia ne asiat, mihin ihmisiä yritetään pakottaa, vaikka nyt puhutaan vaikka lasten rokottamisesta nyt koronatautia vastaan, joka tautia, joka on lapsille vähemmän vaarallinen kuin influenssa. Mutta rokotukset on ehkä monta kymmentä kertaa vaarallisempia, tämä koronarokotus on monta kymmentä kertaa vaarallisempi kuin influenssarokotus lapsille. Niin yritetään pakottaa tähän järjettömään ratkaisuun, koska juuri se järjettömyys omalta osaltaan niin kuin musertaa sitä ihmisen niin kuin harkitsevaa olemusta, sitä järjellistä ihmisyyttä. Et se pakottaa kaikki pienet ja suuret, rikkaat ja köyhät, vapaat ja orjat ottamaan oikeaan käteensä tai otsaansa merkin. Kenenkään ei ole lupa ostaa eikä myydä mitään, ellei hänellä ole tätä merkkiä, joka on pedon nimi tai sen nimen luku. Tässä vaaditaan viisautta. Se, jolla on ymmärrystä, laskekoon pedon nimen lukuarvon. Se on erään ihmisen luku ja se luku on 666. Ja nyt me ei tiedetä siis,
Mä nyt en väitä, että me ollaan niin kuin tässä ajassa, semmoisessa ajassa, siis siinä lopullisessa antikristuksen ajassa. Me ei niin kuin tiedetä sitä, koska voi tulla monia sellaisia aikoja, jolloin niin kuin tämän tyyppisiä ilmiöitä esiintyy. Mutta joka tapauksessa tämä on, niin kuin, nämä on sellaisia tunnusmerkkejä, jotka on antikristillisen yhteiskunnan tunnusmerkkejä, että ihmistä hallitaan totalitaarisilla menetelmillä, kun Kristus toi maailmaan siis sen ihmisarvon ja täydelliset ihmisoikeudet, ihmisen kunnioituksen, yksilön kunnioituksen ja demokratia perustuu tällaiseen ihmiskäsitykseen. Niin nyt tämä ihmiskäsitys ollaan sivuuttamassa. Eli tämä pedonkuva siis, eli totalitaarisen valtion kantaa edustava media pystyy puhumaan eli vaikuttamaan elävästi ihmisten mieleen niin, että ihmiset kumartavat pedonkuvaa, eli mukautuvat sen mukaiseen käyttäytymiseen ja palvovat sitä ikään kuin Jumalaa. Ja sitten tässä on nimenomaan se yksi idea, että se pelko, pelon avulla hallitaan. Ja niin kuin nyt nämä äärimmäiset pakot, että sä et ehkä jossakin maissa niin kuin sä et voi edes niin kuin päästä, sä et pääse sun työpaikalle, jolle sä suostu näihin toimenpiteisiin, joita hallitus vaatii sulta. Et syntyy tilanne, jossa media maailmanlaajuisesti viestii samaa sanomaa ja saa kaikki kansat kumartamaan samoja johtajia. Ja nyt tämä Mark Mallon kirjoittaa siis näin kirjassaan Koronan kääntöpuoli, että ilmeisin merkki siitä, että jokin on koronan itsensä lisäksi maailmassa pielessä on yksiäänisyys. Yksiääninen mediakenttä viestii pääpiirteissään näin. COVID-19-pandemia on nykyajan suurin uhka kaikille kansoille ja kansalaisille. Uhan alati kasvavaa voimaa torjutaan vain ja ainoastaan perusoikeuksista luopumalla, poikkeustiloin ja maskeilla, ja elämä normalisoituu jokseenkin entisiin uomiinsa vasta kun kansakunnat on rokotettu. Eli tämä on se sanoma, mitä levitetään nyt kaikkialla. Ja nyt tämän avulla ihmiset, ikään kuin monet ihmiset on jo valmiit luopumaan niin kuin perusoikeuksistaan, kansalaisvapauksistaan. Ja kuitenkin on niin, että silloin kun me luovutaan meidän kansalaisvapauksista, siis terveyden turvaamisen takia, niin me ei voida turvata sitä terveyttäkään käytännössä. Koska siis tämä vapaus tehdä niin kuin terveydelliset ratkaisut yksityispäätöksinä, niin se on edellytyksenä sillä, että terveydelliset päätökset hyödyttää meitä yksilönä. Silloin kun ne muuttuu valtion niin kuin määrittelemiksi asioiksi, niin silloin me ei enää voida taata tätä, että ne on terveydellisesti hyödyllisiä. Ja tämä kontrolli näkyy, esimerkiksi Dodsworth kiinnittää huomiota siihen, että esimerkiksi Britannian tämä viestintäpalvelujen sääntelyviranomainen Ofcom, niin se pakottaa medioita mukautumaan viralliseen koronakertomukseen esimerkiksi 23. maaliskuuta 2020. Yleisradioyhtiölle annettiin ohjeet, että kaikki koronaepidemiaa käsittelevät raportit, jotka saattaa olla haitallisia, ovat lakisääteisten seuraamusten alaisia. Eli jos ne on haitallisia hallituksen viralliselle koronaohjelmalle, niin niistä voi seurata siis rangaistuksia, ilmeisesti sakkoja tai mahdollisesti jopa vankeutta. Ja nämä harmit, siis käytännössä tämä kuulostaa harmittomalta, mutta käytännössä siis ne pakottaa viestimet sensuroimaan kaiken sellaisen tiedon, mikä kyseenalaistaa virallisen koronakertomuksen. Ja tätä seurasi 27. maaliskuuta 2020 Ofcomin lisäohjeistus, jossa kielletään esimerkiksi lääketieteellisten tai muiden neuvojen viestiminen, jotka lannistavat yleisöä noudattamasta virallisia sääntöjä ja ohjeita. Eli siis vaikka antaisi minkälaista sellaista informaatiota, joka perustuu tieteelliseen näyttöön, niin nyt se muuttuu ikään kuin laittomaksi. Toisaalta se on vastoin näitä Britannian virallisia tiedotuskanavia sääteleviä ohjeita. Viestimet ei saa sallia tietoon perustuvaa asiantuntevaa mielipidettä, olipa se kuinka tarkka tai tärkeä tahansa, jos se on ristiriidassa virallisten ohjeiden kanssa. Ja, eli käytännössä vaikka BBC on teoriassa puolueeton, niin käytännössä
se levittää propagandaa. Siis sen uutiset ei ole enää informaatiota, vaan ne palvelee näitä tämmöistä propagandan tuuppausta. Ja sama pätee kyllä ihan samalla lailla Suomessa niin kuin Yleisradioon ja melkein kaikkeen mediaan. Et me ei enää saada medioista ikään kuin luotettavaa tietoa. Me saadaan tällä tavalla manipuloitua tietoa, jolla on joku psykologinen tuuppaustarkoitus, joka niin kuin pyrkii tuuppaamaan meitä tiettyyn suuntaan. Ja jos me ei olla ikään kuin sillä tavalla Jumalan sanaan juurtuneita, niin meitä ohjataan koko ajan sellaiseen suuntaan, joka palvelee nyt tätä uutta ihmiskäsitystä, joka on kristiuskon vastainen käsitys. Ja tämmöisen propagandatutkimusjärjestön Organization for Propaganda Study, Pierce Robinsonin mukaan hän sanoo näin, että ei ole mahdotonta, että olemme menossa kohti absoluuttista painajaista, jossa sananvapautta ja keskustelua rajoitetaan merkittävästi. Ja silloin tietysti me tiedetään, että jos sananvapautta rajoitetaan, niin silloin ei ole enää kontrollia sille, mitä hallitsijat tekee. Ja silloin ei ole myöskään meillä enää ihmisoikeuksia, meillä ei ole enää turvaa, koska ei voida enää kritisoida ihmisoikeuksien vastaisia toimenpiteitä. Niistä on tullut virallista totuutta, jonka kritisoiminen on rangaistavaa. Ja silloin me ollaan niin kuin totalitaarisessa systeemissä. Tämä ilmenee myös, niin kuin, kun sä käytät netin selaimia, niin siellä on ne asiat, siis se mitä sulle tulee ekana on se, mitä Google, joka on yksi maailman rikkaimmista, joka on osa maailman talousfoorumia, niin mitä se haluaa, että sä luet ekana. Ja sitten siellä ihan perällä voi olla se oikea kanta-asia, siis jos ei se palvele näiden Googlen intressejä. Ja samalla tavalla siis Suomessa niin Toimittajat ilman rajoja kertoo, että suomalaiseen median on kohdistunut kuuliaisuuden vaatimuksia pandemiajournalismin suhteen. Tutkivaa ja kriittistä journalismia saatetaan pitää yhteiskunnallisesti ongelmallisena tai epätoivottuna. Ja vaikka niin kuin kritisoitaisiin tätä virallista kertomusta tieteen pohjalta, niin se määritellään usein salaliittoteoriaksi. Tämä salaliittoteoria on tämmöinen tunteisiin vaikuttava termi, siis että sen avulla viestitään, että se, joka esittää puolustaa salaliittoteoriaa, niin se ei ole kriittinen, se on jonkunlainen hörhö, sillä on joku tunneongelma, eli toisaalta ei tarvitse niin kuin välittää. Virallisen tahon ei tarvitse antaa informoituja vastauksia, vaan ne voi vaan käyttää tämmöistä leimaamista. Ja nyt sitten käytännössä näitä hätätiloja niin kuin eri puolilla maailmaa, niin valtiovallalla on taipumus niin kuin jatkaa niitä senkin jälkeen, kun ei enää ole tarvetta, koska jokainen rakastuu siihen valtaan, mikä sillä on. Tietenkin valtaa pitävät haluaa olla semmoisessa tilanteessa, että heitä ei voi kritisoida. He voi tehdä mitä he haluaa, että heillä on valta. Ja ihmiset pakotetaan alistumaan ja kaikki tiedotus vaan palvelee ja heitä ja korostaa sitä, miten oikeassa he on. Ja siinä on se vaara. Ja nyt tämmöisiä, niin kuin Saksassakin tämmöisiä esimerkkejä, että kun esimerkiksi lääkärien tehtävä Saksassa ja niin varmaan Suomessakin on kirjoittaa todistuksia henkilöille, jotka ei voi terveydellisistä syistä pitää maskia, niin tämmöisten lääkäreiden toimipisteisiin, jotka on kirjoittanut tämmöisiä lausuntoja. Ne on tehty ratsioita, poliisi on tehnyt ratsioita, jossa on takavarikoitu lääkärien tietokoneita ja puhelimia. Ja tämän on tarkoitus niin kuin pelotella lääkäreitä, että voi noin vaan kirjoitella näitä, koska tämä maskien pitäminen on osa tätä virallista ohjelmaa. Ja siis jos sä nyt lääkärinä kirjoittelet tällaiset lausuntoja, niin oot sä sitten jollakin tavalla niin kuin hallituksen vastainen. Että voiko sulla mukaan olla joku perusteltu peruste sille, että sä kirjoitat näitä lausuntoja. Ja sitten kun yksi Weimarin käräjäoikeus 8.4.2021 päätti, että maskipakko sekä turvaväli- ja testausmääräykset kouluissa vaarantaa lasten henkisen ja fyysisen terveyden, niin ja tämä tuomari Christian Detmar perusteli päätöstä maskien käytön ja turvavälien hyödyn puutteellisella näytöllä, niin poliisi teki 26.4.2021 Detmarin kotiin, toimistoon ja autoon ratsian, jossa takavarikoitiin muun muassa tämän älypuhelin ja tietokone. Ratsian perusteena oli epäily tuomarin puolueellisuudesta ja siis oikeuden päätöstä ei noudatettu, yleinen maskipakko kouluissa jäi voimaan. Eli siis huomaa, että niin kuin tämä niin kuin Saksa olevina niin kuin demokraattinen ja oikeusvaltio, mutta jos vaikka tuomarina teet
täysin perustellun ratkaisun, joka ei miellytä valtaa pitäviä, no sitten sua voidaan epäillä ja poliisi tekee ratsiat ja sut takavarikoidaan kaikki. Ja sitten samalta tämmöinen juristi Janko Williams osallistui mielenosoitukseen, jossa vastustettiin näitä sulkutoimia. Ja sitten hän käytti tämmöistä liiviä, jossa oli asianajaja, ja hän oli vain juristi. No sitten poliisi pääsi selville siitä, ne antoi 2 900 € sakot. Ja sitten sen lisäksi viikkoa myöhemmin 6 aamulla hänen asuntonsa ovi iskettiin sisään. Poliisit pääsi salastoman nukkumassa olleen Williamsin maahan, osoittaa häntä konepistooleille ja panivat hänet käsirautoihin. Tuomarin allekirjoittama kotietsinnän perusteena oli tittelin väärinkäyttö. Poliisit veivät juristin tietokoneen, puhelimen ja muut laitteet sekä työhön liittyviä dokumentteja. Williams ei enää päässyt kirjautumaan pankkitililleen eikä sosiaalisen median sivustoille. Eli siis ymmärrättekö, että tämä maailma on niin kuin muuttumassa? Siis että esitetään kaikki niin kuin kauniina. Mutta niin kuin nämä keinot alkaa muistuttaa totalitaaristen valtioiden keinoja. Ja nyt tämmöinen belgialainen psykologi kuin Matthias Desmet, niin hän esittää, että se mitä ihmisiin on luotu, niin on tämmöinen tietynlainen joukko, hysteria, tai hän käyttää ilmaista. Siis tietynlainen lumous on saatu aika ihmisissä. Juuri niin kuin mä puhuin siis siitä kuolemanpelon avulla, herätetään ne syvimmät tunteet, ihminen niin kuin on tämä koettu uhka suureksi ja nyt sitä annetaan se pelastus, on hallituksen toimet. Niin tällä tavalla Desmetin mukaan ihmisistä voi tulla siis, voidaan luoda tämmöinen niin kuin massamuodostelma, jolloin siis tämä ihmisjoukko, luodaan semmoinen ihmisjoukko, joka saa kaikki tätä yhtenäistä informaatiota, samaa pelkopropagandaa, samoja tunnetuuppauksia. Ja synnyttää erilaisen kollektiivisen mielen, joka saa ihmiset tuntemaan, ajattelemaan ja toimimaan aivan eri tavalla kuin mitä kukin yksilö itsenäisesti tuntisi, ajattelisi ja toimisi. Eli jos muistat tätä sen ilmestyskirjan sanan, että se pedonkuva puhuu ja saa aikaan sen, että kaikki kumartaa sitä pedonkuvaa. Eli sitä valtion niin kuin median sisältöjä. Ja tässä on niin kuin taustalla tämmöinen ranskalaisen Gustave Le Bonin siis teoria niin kuin joukkosielusta. Että kun ihminen niin kuin tulee osaksi tämmöistä massaa, kun sä siis elät nyt tämmöisen joukkotiedotuksen ehdoilla, sä elät sen television ehdoilla, saat niin kuin päivästä toiseen monta kertaa päivässä niitä tunneviestejä, jotka iskee sun niin kuin alitajuntaan, tuupailee sua tiettyyn suuntaan, luo tiettyjä viholliskuvia, niin sä muokkaudut osaksi tätä joukkoa, joka ajattelee ja tuntee samalla tavalla kuin kaikki muut. Niin vähän kerrassaan silloin ihmisen harkintakyky heikkenee ja tämmöinen massapsykologinen vaikutus kehittyy, jota tämä Desmet kuvaa joukkohypnoosiksi. Ja siellä taustalla on siis se syy, miksi tämä onnistuu tämä. Niin on siis Le Bon sanoi, että siis kun tämän yhteiskunnan, meidän niin kuin länsimaisen sivistyksen pohjana olevat uskonnolliset, valtiolliset ja sosiaaliset vakaumukset häviää. Nythän tämä meidän yhteiskunta on perustunut siihen, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, elämällä on tarkoitus, jokainen ihminen on äärettömän arvokas, Jeesus on kuollut kaikkien puolesta, meillä on niin kuin mahdollisuus perin iankaikkinen elämä Jeesuksen sovitustyön perusteella. Tämän varaan on rakentunut valtava sivistys ja moraali. Ja semmoinen omatunto. Mutta nyt se niinku murenee, niin silloin ihminen helposti muuttuu tämmöiseksi massa-ihmiseksi, koska se ei enää niinku eläkä Jumalan sanasta, vaan se elää tästä medioista, joka muuttuu yhdensuuntaiseksi näillä menetelmillä. Ja sitten kun tämä uusi teknologia, digitaaliteknologia mahdollistaa sen, että tämä tiedotus nyt tunkeutuu kaikkialle ja yhä niinku, siis tarkemmin voidaan vaikuttaa ihmisiin ja nyt niinku, se, mihin maailman talousfoorumikin pyrkii, on se, että kun ihmisiin asetetaan sitten, ihmisten niin kuin äly yhdistetään internettiin, niin silloinhan se valvonta ja se vaikutus on jatkuvaa. Voidaan vaikuttaa sitä kautta paljon suoremmin vielä ihmisen tunteisiin. Ja nyt sitten 4 edellytystä tämmöiselle massamuodostukselle. Niin kuin, yksi edellytys on se, että on suuri määrä ihmisiä, jotka kokee, että heidän elämässä ja työssään ei ole mielekkyyttä. Siis kun ihmiset on menettänyt elämän tarkoituksen, siis koska heille on estetty, että Jumala ei ole olemassa, Jumala ei ole luonut maailmaa, ihminen ei ole Jumalan kuvaksi luotu olento, niin silloin elämällä ei ole tarkoitusta.
mikä on ihmisen elämän tarkoitus. Niin tämä on se suurin syy, mikä tekee ihmisestä sitten niin kuin massaolennon. Ei ole elämällä tarkoitusta. Sitten ihmiset on sosiaalisesti eristyneet ja sehän on lisääntynyt vielä. Sitä on lisätty näillä sulkutoimilla. Koko ajan ihmiset eristetään toisista, ei saa olla läheisissä kontakteissa, ei synny keskustelutilanteita paljon, ihmiset on yksinäisiä, valtavat tunnetarpeet. Ja sitten ihmisillä on paljon kolmanneksi tämmöistä vapaasti leijuvaa ahdistusta. Ei ole siis semmoista kohdetta, mutta semmoinen yleinen ahdistus, joka osittain tietysti liittyy juuri siihen, että ihmisellä on omatunto, on siis sisimmässä ihminen on niin kuin levoton sen suhteen, että miten hän niin kuin yleensä elämässä voi niin kuin pärjätä ja miten hänelle käy kuoleman jälkeen. Ja sitten on paljon tämmöistä psykologista tyytymättömyyttä, jolla olisi selkeää kohdetta, joka johtuu just tästä tarkoituksettomuudesta suurin osa. Että jos elämällä ei ole tarkoitusta, elämä on järjetöntä, niin mä oon tyytymätön, mä en ole onnellinen. Niin nämä luo pohjan sille, että musta helposti tulee niin kuin massa-ihminen. Ja siis turva tätä vastaan on siis se, että me eletään niin kuin hyvin tietoisena siitä, että meidät on luotu Jumalan kuvaksi, Kristus on kuollut meidän puolesta, meillä on selkeä tulevaisuus, meillä on niin kuin mahdollisuus perin iankaikkinen elämä, Jeesuksen veren tähden. Ja nyt sitten, niin kuin Søren Kierkegaard sanoi näin, että elämän tarkoituksen menettänyt ihminen on kuoleman sairas. Koska hän yrittää paikata elämän tarkoituksen menetystä toiminnalla, joka tuhoaa häntä itseään. Sehän me nähdään nyt yhä niin kuin kiihtyvällä vauhdilla meidän yhteiskunnassa. Että kun ihminen menettää tajun siis siitä, että hän on luotu Jumalan kuvaksi, ja hän voi elää rakkaussuhteessa Jumalaan ja elämällä on tarkoitus, niin silloin sellainen ihminen ajautuu semmoiseen toimintaan, joka on tuhoavaa tälle ihmiselle. Ja sitten Hannah Arendt-niminen juutalainen filosofi, niin hän kiinnittää huomiota siihen, että totalitarismi pyrkii aina tuhoamaan ihmisarvon. Eli siis nyt jos ajatellaan niin kuin näitä koronapassejakin, mikä niiden yksi idea on se, että kun nyt tähän asti terveydenhoidon politiikan keskeinen arvo on ollut se, että jokainen ihminen on niin arvokas ja hänen oma käsityksensä on niin arvokas, että jokainen vapaaehtoisesti tekee terveydelliset ratkaisut. No nyt kun sua pakotetaan vasten tahtoisesti johonkin sellaiseen vaikka rokotukseen, jota sä et halua ottaa, sä et koe, että sä tarvitset sitä, etkä sä halua sitä, niin silloin murretaan sitä sun ihmisarvoa, sitä sun arvokkuuttas, koska sua loukataan, sun perustavaa oikeuttas loukataan. Ja tää on osa sitä totalitarismin pyrkitystä murskata siis sitä ihmisen tahto. Että se alkaa totella sokeasti kaikki sellaisiakin määräyksiä, jotka on täysin järjettömiä sen ihmisen kannalta. Tietenkin ne voi olla järkeviä sen eliitin kannalta, joka pyrkii kasvattamaan itselleen valtaa ja rikkauksia, mutta ne on järjettömiä sen yksittäisen ihmisen kannalta. Mutta kun nämä massat pitää saada ikään kuin tottelemaan, jotta tämä eliitin ohjelma toteutuisi. Ja sitten Arendt sanoi, että totalitarismi käyttää menetelmiä, jotka on rakennettu näyttämään sattumanvaraisilta, mielivaltaisilta ja järjettömiltä, vaikka todellisuudessa ne on monimutkainen manipulaatioiden yhdistelmä, jonka tarkoituksena on murtaa ja eristää ihminen, johtaa hänet järjestelmällisesti pois tavallisesta elämästään, jossa hän toivoo, työskentelee, ajattelee ja rakastaa maailmaan, jossa jokaista hetkeä hallitsee pakotettu järjenvastaisuus, joka johtaa uuteen epäinhimillistettyyn olemassaoloon sekä uuteen järjenvastaisen järjen luomiseen. Eli hän nyt puhuu niin kuin juutalaisten kokemuksia. Hän on juutalainen. Hän kirjoitti tämän 1950-luvulla siis sen jälkeen, mitä oli tapahtunut Natsi-Saksassa. Hän analysoi sitä, koska juutalaisia vähän kerrassa alettiin valmistaa. Aluksi tuli se keltainen tähti, että ne ei päässyt niin kuin ehkä moniin kauppoihin ja virastoon. Se rajoitti, mihin he pääsi ja se erotti. Ja kun he teki näkyväksi sen, että he on erillinen ihmisjoukko, joka uhkaa kansakunnan siis sekä henkistä että fyysistä terveyttä. Vähän kerrassaan ihmisiä niin kuin tällä tavalla valmistettiin siihen, että juutalaiset on niin kuin meidän ongelmien syy. Niin kuin nykyään kaikesta syytetään rokottamattomia. Se on niin kuin samanlaista niin kuin propagandaa, samanlaista niin kuin vihapropagandaa siis, joka... Ja sitten vähän kerrassa ne ajettiin näihin gettoihin ja ne kurjistettiin. Ja sitten kun kysyttiin esimerkiksi Saksan keskitysleirin johtajalta, että minkä tähden juutalaiset piti kurjistaa ja minkä tähden ne piti ajaa alastomina kaasukammioihin, niin hän sanoi, että syy oli se,
että sotilaat piti saada kokemaan, että ne ei ole enää ihmisiä, että ne on niin kuin eläimiä. Koska sotilaat näki painajaisia siis siitä, kun esimerkiksi joutui ampumaan lapsia ja naisia. Ja niiden psyykkinen niin kuin eheys alkoi murtua. Niin se epäinhimillinen kohtelu, jonkun tietyn ihmisryhmän epäinhimillinen kohtelu, se hyväksytään vaan tämmöisen vähittäisen niin kuin hivuttamisen ja psykologisen tuuppauksen avulla, niin kuin nyt mitä me tehdään niin kuin paljon tietysti vielä pienemmässä mittakaavassa tällä hetkellä suhteessa niihin, jotka jollakin tavalla vastustaa tätä hallituksen niin kuin virallista linjaa. Mutta se on ihan sama psykologinen menetelmä siis käytännössä. Ja silloin tälle ahdistukselle annetaan joku kohde. Aluksi on se koronaviruksen aiheuttama vaara ja sitten myöhemmin se on se rokottamattomien aiheuttama vaara. Ja sitten se ratkaisuna on siis rokotukset, koronapassit, rokottamattomien eristäminen. Heitä estetään myöskin meno työelämään ehkä, ja jolloin heistä tulee ihan niin kuin alakastia. Heillä ei ole enää ihmisoikeuksia eikä heillä ole enää mahdollista edes siis elättää itseään, jolloin siis jää vaan ne, jotka tottelee hallitusta, tottelee virallista linjaa. Eli tämä massamuodostus edellyttää näitä viholliskuvia ja tämä joukkohypnoosin ylläpitäminen edellyttää selkeätä vihollista. Siis tämä on niinku ihan sellainen psykologinen lainalaisuus. Ja Desmetin mukaan siis yleensä hypnotisoituja on noin 30% kansasta. Välinpitämättömiä on 40% ja vastustajia on 30%. No vastustajien joukko on niin epäyhtenäinen, että ne ei toimi yhtenäisen joukkona ja sen tähän niiden vaikutus on sillä tavalla rajoittunut, että jos ne pystyisi yhdistymään, sanoi Desmet, niin silloin ne voisi vaikuttaa tuohon 40% välinpitämättömiä, jotka vaan mukautuu, mutta ne ei ole osa sitä hypnoosia. Niin sen tähden niin nyt sitten se, mitä meillä olisi tietyllä tavalla velvollisuus mun mielestä tehdä, olisi niin kuin puolustaa näitä niin kuin ihmisoikeuksia kaikkia niiden kanssa, jotka haluaa ja on valmiit niin kuin käymään siihen taisteluun. Ja sitten tämä tämmöinen joukkohypnoosi saa aikaan sen, että ihmisen huomio keskittyy yhteen asiaan vaan. Nyt kaikki huomio vaan siinä koronapandemiassa. Ja sitten ihmiset ei näe mitään muuta kuin sen. Ja kun se on paisuteltu, ja sitten mitä tahansa muita ongelmia syntyy näillä toimenpiteillä, niistä ei välitetä. Että sillä ei ole väliä, että jos sulut saa aikaan yli 6 miljoonan elinvuoden menetyksen Kanadassa, ei se mitään merkitse, jos me säästetään niillä sululla 44 000 niin kuin elinvuotta siis koronan torjunnan avulla. Sinne 6 miljoonaa muuta, jotka kuolee nyt syöpään, kun ei ole seulontoja ja pitkäaikaissairaat ja ne, jotka joutuu itsemurhaan tai ne, jotka kuolee sen rokotuksen takia. Niillä ei ole mitään merkitystä, koska se varsinainen uhka, siis nyt joukko hypnotisoidulle ihmisille on vain se yksi ainoa uhka olemassa. Ja sen tähden niin kuin se joukkohypnoosin pohjalta selittyy se outo ilmiö, että ihmiset on ilmeisen välinpitämättömiä kärsimiä menetyksiä ja vahinkoja kohtaan, jotka on aiheutunut. Siis ne on seurauksista siis vapauksien, työn, tulojen, koulutuksen, ihmiskontakteja ja vapaa-ajan menetys. Siis, niin kuin jossakin oli semmoinen esimerkki, kuva lapsesta. Lapsi sanoi, että puolet mun elämästäni on mennyt näiden sulkujen alla. Eli että lapsetkaan ei saa elää, vaikka se tauti ei ole niille vaarallinen. Niiden ei anneta elää. Pidetään kaikenlaisia. On pidetty koulusulku ja niiden pitää jotain maskia. Koulussa vaikka ei ole osoitettu, että se maski oikeasti niin kuin estäisi sen viruksen leviämistä. Varsinkin kun ne ottaa sen maskin pois, sit kun ne syö yhdessä siellä ruokalassa. Sitten taas laittaa takaisin. Ja sitten kun ne lapset ei näe siis kasvon ilmeitä, niin se ei ole hyvä niiden psyykkiselle kehitykselle. Ne tarvitsisi sitä inhimillistä kontaktia, mutta tällä kaikella ei ole mitään merkitystä ihmiselle, joka on hypnotisoitu ajattelemaan tätä yhtä asiaa vaan. Ja sitten ihmisellä on hirveän voimakas tarve uskoa tähän kertomukseen, koska se kertomus vapautti hänet siitä epämääräisestä ahdistuksesta ja hän ei halua palata siihen. Nyt sillä ahdistuksella on kohde. Ja se on tämä koronavirus, tai se on ne rokottamattomat, tai ne, jotka osoittaa mieltään niitä sulkuja vastaan. Ja sitten on pelastustie, joka antaisi taas niin kuin hyvän maailman. Ja silloin ihminen, syntyy sellainen solidaarisuuden tunne niiden välillä, jotka siis on hallituksen virallisen niin kuin kannan puolella. Syntyy uusi elämän tarkoitus taistella niitä vastaan, jotka niin kuin on niitä tuholaisia. Ja
Ja silloin ihminen ei halua palata enää siihen vanhaan normaaliin, koska silloin hänen elämällä ei ollut tarkoitusta, oli selittämätön tahdistusta, selittämätön pelkoa. Nyt se pelko on kohdistettu yhteen asiaan ja on selkeää, kun me saadaan nämä pahat ihmiset niin kuin raipattua tieltä pois, niin sitten maailma muuttuu hyväksi. Ja nyt sitten, eli tämän tyyppisiä. Ja nyt se miksi, mihin valtaatekijät pyrkii, niin se on tämä transhumanistinen tai teknologinen transhumanistinen paratiisi. Et ne uskoo, että kun me kehitetään uusi ihminen manipuloimalla sitä niin kuin näillä geeniterapioilla, yhdistämällä sen tajunta niin kuin, tietokoneisiin ja lisäämällä valvontaa, niin silloin se on täysin turvallinen yhteiskunta. Jokainen rikollinen saadaan kiinni, kun melkein sen ajatuksetkin voidaan niin kuin, sen ajatuksiakin voidaan ohjella, voidaan tietää, missä kukakin on milloinkin, kenen kanssa. Ja täysin, että kukaan ei voi enää paeta sitä valvontaa. Ja tietenkin ne valvojat on hyviä, viranomaiset on hyviä, ne haluaa meille hyvää siis. Tämä on se niin kuin logiikka tässä. Kun käytännössähän yleensä tällä tavalla, kun sä lisäät tämän, luot tämmöisen valvontayhteiskunnan, niin sit sulla ei enää mitään turvaa. Koska tietenkään sinne huipulle ei tule mitään niin kuin pyhimyksiä, vaan sinne tulee juuri ne, jotka... Mutta ja niin kuin mä totesin, tämä maailmantalousfoorumi, mutta mä nyt hyppään tässä, meillä alkaa niin kuin loppua tästä aika ja te olette jo väsyneitä, niin mä hyppään tänne ihan. Eli siis tänne viimeiseen Raamatun kohtaan, siellä on tämmöinen, kun minä paimensin kauppiaalle myytyjä teuraslampaita, tämä on siis Sakarian kirjasta. Valitsin itselleni kaksi sauvaa, toiselle annoin nimen Armo ja toiselle nimen Sopu. Niitä minä käytin paimentaessani lampaita. Tämän sanottuani niin löin palasiksi toisen sauvoista Armon ja näin kumosin sen liiton, jonka Herra oli solminut kaikkien kansojen kanssa. Sen jälkeen löin poikki toisenkin sauvani sovun ja näin särjin Juudan ja Israelin veljeyden. Eli tässä on kuva nyt siis siitä, että siinä on se Messias, jolla on kaksi sauvaa Kristuksella. Hän on se sauva Armo ja hän on se sauva Sopu. Ja se Armo, hänen ristillä vuodattamansa veri, kun me se otetaan vastaan, niin silloin syntyy myöskin sopu. Koska ei ole olemassa mitään siis pahoja ihmisiä, siis me ollaan kaikki pahoja ja kaikki lunastettuja, vaan niin, et kun Kristuksen veri on vuotanut kaikkien puolesta, niin hän messiaana. Ja kun me häneen keskitytään, syntyy se sopu ja ihmisarvo, ehdottomat ihmisoikeudet, vapaus ilmaista erilaisia mielipiteitä, koska hän on se ainoa, joka on luotettava ja oikeassa. Me ollaan kaikki muut erehtyväisiä, mukaan luettuna kaikki viranomaiset, hallitus, yliopistoeliitti, kaikki tutkijat. Ja eli siis niin kuin tämä juutalaiskristitty runoilija Heinrich Heine varoitti jo vuonna 1892, että jos ihmisen pahuutta hillitsevä risti murtuu, niin muinaisten soturien villihulluus tulee karjuen takaisin. Ja Saksassa näytellään näytelmä, joka saa Ranskan vallankumouksen kauhuteot näyttämään viattomalta idylliltä. Eli jos tämä risti murtuu, jos se risti ei olekaan enää yhteiskunnan niin kuin keskellä, niin mikä tahansa pahuus on mahdollista. Et meillä ei ole muuta turvaa. Me on ihan turha luottaa. Siis, me ei voida luottaa ihmiseen sinänsä. Me voidaan ainoastaan luottaa Kristukseen. Rukoillaan lopuksi. Kiitos Jeesus siitä, että kaikesta siitä valosta, kirkkaudesta, mikä me saadaan sinun ristis kautta. Ja rukoillaan Jeesus sitä, että voitaisiin pysyä sun ristisjuurella ja sinun sanasi äärellä ja pyydetään Herra, että sinä vaikutat kaikkea tätä pahuuden voimaa vastaan. Jeesus, sinun nimessäsi. Amen.